Tässä on Legion Go S käsipelikonsoli. Se on SteamOS-sertifioitu, eikä tuki ole beta-vaiheessa, kuten useimmilla laitteilla samassa luokassa. Ainoastaan Steam Deck kilpailee sen kanssa täysin tuettujen laitteiden listassa. Tässä valkoisessa mallissa oli valmiiksi asennettuna Windows 11 ja heti aluksi vaihdoin SteamOS-käyttöjärjestelmään omatoimisesti. Myytävänä nykyään myös musta malli, jossa SteamOS valmiina. Jos ostat valkoisen version, niin muista päivittää tasohiiren firmware Windowsissa, niin se toimii sen jälkeen myös SteamOS-käyttöjärjestelmässä. Ottakaa huomioon myös, että ilman virtaprofiilien säätämistä laite on todella äänekäs. Epäilisin, että laite oli palautettu tämän melun perusteella ja sen takia sain sen halvalla outletista. Steam Deck virtaprofiilit säädettävissä 4–15 wattiin, kun tämän C2 Go-prosessorin sisältävän Legion Go S-laitteen taas 15–30 wattiin. Tässä videossa kaikki pelit toistuvat 20 watin profiililla ja tuuletusvakioasetuksilla. 15 watin teholla laitteet kohtaavat suorituskyvyssä. Legion Go S-konsolista on myös tehokkaampi versio, jota ei Suomessa myydä. Avatussa pakkauksessa oli virtalähde, konsoli ja pahvisia telineitä laadukkaasti pakattuna. Konsoli jälleen on monen mielestä hyvin kevyt verraten kokoon, kun esimerkiksi Switch 2 on todella ohut ja kevyt. Päällä olevat USB-C-liitännät ovat todella lähekkäin ja voivat aiheuttaa ongelmia, jos tikut ja muut ovat yhtään isompia fyysiseltä kooltaan. Telakan kanssa tämä on kyllä sijoittelultaan hyvä, koska pohjassa ei ole portteja, jotka jäisivät piiloon. Laitteessa on tavallinen 3,5 mm kuulokeliitäntä USB-C-porttien vieressä ja pohjassa microSD-korttipaikka. MicroSD-kortilta pelit nykivät esimerkiksi vuorosanoissa, kun pelasin ekaa Assassin's Creedia. MicroSD-kortti siis soveltuu ehkä vain emulaattoreille. En itse ole retroja testannut, eikä arvostelu kata esimerkiksi EmuDeck-asennusta. Ohjaimet ovat ihan selvästi Xbox-näppäinjärjestelyllä, samoin ohjainsauvojen sijainnit. Takana on makronäppäin kummallakin puolella kahvoissa. Xboxin ohjaimeen verrattuna 2 toimintonäppäimen sijaan 4. Näillä 2 ekstranäppäimellä käsitellään käyttöjärjestelmän toimintoja eikä pelin sisäisiä. Omistettua jakonäppäintä ei ole ohjaimessa striimaamiseen. Liipaisimet saa myös 2 eri tilaan, mikrokytkin tai liipaisin, jotka vaihdettavissa takapuolella fyysisillä liukukytkimillä. Ohjainsauvat ja liipaisimet ovat Hall Effect-tasoisia eivätkä driftaa. Konsoli sisältää gyroskoopin ja haptisen tärinäpalautteen. Kosketusnäyttöä voi hyödyntää tai kytkeä pois päältä tarvittaessa ohjainasetuksista. Minulla ainakin oikeaa ohjainsauvaa käytettäessä tulee vahingossa painettua kosketusnäyttöä, kamera heilahtaa tai ase ampuu pelissä jne. Sama voi toistua, kun painelee noita toimintonäppäimiä näytön vieressä yläreunassa kummallakin puolella. Ja tasohiiri on kätevä, jos tarvit hiirtä valikoissa silloin, kun esimerkiksi kosketusnäyttöominaisuus on kytkettynä pois päältä. Laitteessa on 4-ydinprosessori, josta löytyy 8 säijettä. Näytön ohjain on lähteiden mukaan AMD Radeon 680 M-tasoinen tai vastaava. Käyttömuistia riittää 16 gigatavua, josta osan nappaa näyttis käyttöönsä. Tallennustilaa löytyy 512 gigatavua, mikä käytössäni vastaa päälle 20 peliä, sillä en juurikaan pelaile AAA-tason pelejä, elleivät ne ole jo vanhoja. Kannattaa kalastella 4-ytimisellä prosessorilla hyvin toimivia pelejä, jossa natiiviohjaintuki. Kosketusnäyttö on 8-tuumainen, 16/10 kuvasuhteella ja tarkkuus yleensä peleissä sen 1920x1080, jolloin ala- ja yläreunaan jää mustat palkit, vaikka asetukset olisivat mitkä tahansa. Jokunen peli toimii natiivisti 1920x1200 ja säilyttää kuvasuhteen. Näytön virkistystaajuus, eli kuinka monta kertaa sekunnissa kuvia toistuu, on maksimissaan 120. Kirkkaus on 500 nitsiä, mikä on ihan soppeli IPS-paneelilla olevaan laitteeseen.
OLED olisi parempi paneelityyppi, mutta ainakin omia hermojani säästelee ehkä huonompikin paneeli, sillä IPS-paneeliin ei pala kuva kiinni. 2 USB-C-liitäntää sijaitsee laitteen yläreunassa versiota 4.0 Thunderbolt 4 datansiirto, DisplayPort 1.4 kuvan ja äänensiirto ja Power Delivery 3.0 virransiirto. Pohjassa on yksi microSD-korttipaikka ja 3,5 mm kuulokeliitäntä lähellä USB-portteja. Verkkoyhteys toimii Wi-Fi 6 nopeuksilla, Bluetooth löytyy versiota 5.3. 2 watin kaiuttimet kuulostavat varmaan monen mielestä puurolta, mutta itselleni ne kelpasivat, sillä käytänkin kuulokkeita enimmäkseen, ei kuitenkaan mitään mikä vaikuttaisi ostopäätökseen. Akun kesto pelatessa 20 watin profiililla täydellä akulla tarkoittaa noin parin tunnin peliaikaa ja tuuletusäänet eivät minua ainakaan haittaa. Akku kooltaan 55,5 wattituntia ja latausteho 65 wattia, johon löytyy edullisesti varavirtalähteitä kaveriksi. Jos haluaa pidentää akun käyttöikää, niin työpöytämoodissa pääsee tälläkin laitteella vaihtamaan akun maksimivarauksen 80%. Steam Deckillä tämä onnistui omista asetuksista, mutta tällä laitteella työpöytä käyttöliittymän kautta pitää aktivoida. Paino on 730 grammaa verraten Switch 2 534 grammaa. Käyttöliittymä on helposti tuttu järjestelyltään muista konsoleista ja toimii kuten odottaisi. Kirjautuminen noudattaa samaa kaavaa kuin muilla pelikonsoleilla. Peleihin liittyen säädettävää on paljon enemmän. Steamin ekosysteemi on ehyt. Moni peli toimii nätisti pienellä säädöllä. Kauppa OK ja Steamin alennukset todella kutsuvia. Jos sinulla on paljon vanhoja pelejä, joita olet ostellut Steamista, niin tässä hyvä alusta niistä vanhimmille. Testasin itse käytännössä vain Steam-pelien yhteensopivuutta, enkä esim. Heroic Launcheria ja sitä kautta toimivia pelipalveluja, kuten Epic ja GOG. Latausajat ovat SSD-sisäisellä asemalla historiaa, eli M2-luku, ja kirjoitusnopeudet aikaansa edellä monessakin pelissä. Näitä nopeuksia voi parantaa vaihtamalla asemaa, ja samalla kapasiteettia voi lisätä. Jäähdytys ottaa ilmaa vasemmalta puolen konsolin takapuolelta ja puskee pihalle yläreunasta vasemmalta. Tuuletin profiilit pitävät lämmöt 65 celsiusasteessa, enkä suosittele niihin kajoamista, mikäli ajattelit hyödyntää 2 vuoden takuuta. Sen sijaan kannattaa kokeilla matalampia virtaprofiileja, vaikka se hidastaisi laskentatehoa. Tässä ohessa akun varaus riittää pidemmälle. Näyttö ei ole HDR-yhteensopiva, tavallinen väritoisto 100% sRGB, äänentoisto, stereokaiuttimet ja kuulokeliitäntä. Useimmat telakoista ovat HDMI 2.0 standardin mukaisia, eli maksimiresoluutio on 2160p eli 4K ja päivitysnopeus 60 kuvaa per sekunti. Itselläni on Lenovo Go telakka, tuo USB-C kautta toimiva DisplayPort kyllä taitaa sallia 4K 120 ja 8K 60 kuvaa suoraan kytkettynä muuntimella. Toisaalta ainakin HDMI 2.0 speksit täyttyy. Ei tällä laitteella todellakaan pääse noihin resoluutioihin, mitä 2.1 versio HDMIstä toimittaa puhumattakaan virkistystaajuuksista. Suorituskyky on hieman välttävää, jos meinaat pelailla uusia pelejä. Vanhat, mukaan lukien retrot ja indie-pelit toimivat mainiosti. Laite on äänekäs. Voit säätää virtaprofiileja itsellesi sopiviksi, jolloin löydät tasapainon melusta ja tehoista. Tallennustila on ehkä harmittava kapasiteetiltaan, onneksi sekin on vaihdettavissa suuremmaksi. Laitteen saatavuus on tällä hetkellä huono, hinta on paikoittain hyvinkin edullinen etenkin outletin kautta. Suosittelen laitetta PC-harrastajille, riippuen hinnasta tietenkin. Itse sain sen 400 eurolla todellakin edullisesti testilaitteeksi. Kannattaa seurata tilannetta, mikäli tuon saa jostain halvalla napattua. Tehoja myös enemmän kuin Deckissä. Takuu on Legion konsolissa 2-kertainen eli 2 vuotta.
Tämä on PC-pelaajan Switchin vastine niille, jotka tykkäävät säätää laitteiden parissa. Jos idea tuntuu oudolta tai Nintendon yksinoikeudet kiinnostavat, niin osta Switch. Pelaamiseni oli ontuvaa videossa kuvakulmien ja etäisyyden ansiosta, enkä päässyt keskittymään.